tulen tänään polttarin ja tässä on puolet joukosta, puolet joka tosi onkin. Me ollaan tänään, mä oon saanut olla mallina tuolla puistossa, mikä se olisi Arboretumissa ja nyt me kerätään tällaista ohjekirjaa mulle, että mikä on avain avioliittoon ja täällä on tällaisia hyviä, että anna aina periksi ja kaikkea tällaista. Reinot on kivoja. Ainakin tänään olisi ollut kivat jalassa. Korkkarit vaihdettiin jo pois. Ehkä illalla sitten.